Okei, Levi 2021. Suistamon sähkö Arctic Channel täältä tunturista suoraan. Kuulkaa, nyt on niinku, tälleen niinku meiningit kohilla. Vai mitä, Repe? Yes. Welcome to our Arctic Channel, Suistamon sähkö. It opens now. Welcome. Be ready! Ate löytät pöljänä pitivät ja tuhmalla ja näin paljon osais kuulla perinnettä. Perinnöksi sain minä pappani talon, siellä opin minä elämisen taion jalon. Sain omaisuuden suuren uuden heilan, vanhan ruunan tilalle reippaan. Huulille ramppasi raittia vaan niin kauan, kun pieksuni kestää saa. Jäi helvetin paljon velkaa! Jäi helvetin paljon velkaa! Helvetin paljon velkaa! Suomen flikkaa viedään taas. Jäi helvetin paljon velkaa. Jäi helvetin paljon velkaa. Helvetin paljon velkaa. Mut saavat ajatella ihan mitä vaan. Liioitellen tunnen tätä alati vaihtuvaa tunnelmaa, maailmaa. Minä rakastan, laulan, itken ja nauran. Suruni suren, kaiho mielenä kuljen ja vauhdilla painan eteenpäin, silti lainaa saan. Minä tunnen kaikki ne tunteet, ihan täysillä tunnen ne tunteet, ihan täysillä tunnen. Öhi, tuli jälleen. Minä tunnen kaikki ne tunteet, ihan täysillä tunnen ne tunteet. Jussille, kun Jussi lähti raatavaraisen tyttöön Riijusta nuorena miehenä. Ate löytät pöljänä pitivät ja tuhmana ja näin paljon osais kuulla perinnettä. Eli Leo kuoli? Se on ollut jo 74 kuoli ja syntynyt on silloin vuosissa alussa joskus 90 mitähän saa. Seiten kymppisenä. Kerrohan, mikä tämä tarina oli? Tämä oli, että Ylömäätä kulukko tämmöinen tarina. Niin, minä en tiedä, mutta kun tarina kulukko, sitä en tiedä enempi. Vaan se rautavarantien varmasti, että Jussi Eliusille on siellä alettu. No ei tarvi ihmetellä, jos hupsuna pitää. No ei toella, vaan ettehän te muihin nähe. Ja kuulen,